Mä olen Syväterän Tuula ja mä olen Hämeenlinnan kaupungin psykososiaalisen tuen palveluista, nuorisoikäisten tukipalvelutopparista. Ja mä olen tosiaan toimintayksikön esimiehenä ja sitten mä olen ammatiltani psykiatrinen sairaanhoitaja. Olen myös perheterapeutti, psykoterapeutti. Ja teille samoin kuin kaikille muillekin tuli melkoisena yllätyksenä se, että palveluita pitää yhtäkkiä aika nopeallakin aikataululla siirtää verkkoon, niin mitä se tarkoitti teillä käytännössä? Aika isoja muutoksia. Tosin meillä on ollut jo Hämeenlinnan kaupungilla tavallaan semmoinen yksi iso tavoite siirtyä digitaalisiin palveluihin yhä enemmän ja enemmän. Ja oltiin jo lähdetty sille tielle myöskin topparissa. Ja ihan myöskin sen vuoksi, että meidän asiakaskunta on sitä yläkouluikäistä, alakoulun ehkä vitoskutosia, mutta myös jatko-opinnoissa olevia nuoria jonkin verran. Ja kaikkihan me tiedetään, että nuoret käyttää paljon enemmän tietysti niin kuin näitä tämmöisiä niin kuin digitaalisia palveluita kuin me keski-ikäiset. Muuttuuko teillä käytännöt sitten, se miten te kohtaatte asiakkaan tai miten te keskustelette asiakkaan kanssa, niin millään tavalla tämän muutoksen myötä? Itse asiassa todella paljon. Että tämän hetken suositushan on se, että pääsääntöisesti kaikki asiakastyö tapahtuisi etänä, joka tarkoitti meidän kohdalla sitä, että meidän oli aktiivisemmin vielä otettava käyttöön nämä meidän tämmöiset välineet. Ja käytännössä, kun meillä on ollut tosi paljon ryhmämuotoista toimintaa, joka on kuitenkin nuorisoikäisten kohdalla ehkä niin kuin tehokkainta, mitä voi tarjota, niin käytännössä se tarkoitti esimerkiksi meidän kohdalla sitä, että vaikka meidän ryhmätoiminnat kontaktissa päättyi, niin me päätettiin jatkaa niin kuin osaa ryhmätoiminnoista niin kuin esimerkiksi WhatsAppissa tai Teamsissa. Ja tästä on tosiaan niin kuin positiivisia kokemuksia kyllä meidän tiimillä. Onko nuoret ihan yhtä lailla uskaltanut WhatsAppissa tai Teamsissa niin kertoa omista asioistaan kuin mitä sitten kasvatusta? No ehkä niin kuin se meidän ryhmämuotoinen toiminta muutenkin, se ehkä keskittyy erilaisten taitojen kehittämiseen ja ylläpitämiseen ja uusien toimintatapojen omaksumiseen, joten siinä mielessä tavallaan se myöskin siellä ei tarvitse puhua välttämättä niistä henkilökohtaisista asioista, vaan että jos mä ajattelen vaikka meidän ajattelemalla iloa tiimiä, joka perustuu tämmöiseen kognitiiviseen käyttäytymisterapiaan, niin siellähän nimenomaan pyritään siihen, että tavallaan niin kuin sitä omaa suhdetta toiseen ihmiseen ja millä tavalla se kontakti toiseen voi vaikuttaa omaan käyttäytymiseen ja niin edelleen, että periaatteessa niin kuin meidän ryhmämuotoisessa toiminnassa niin kuin esimerkiksi vaikkapa siellä WhatsApp-pohjan kautta on mahdollista sitten tuoda asioita esille ilman, että siellä tuo sitä henkilökohtaista elämää kuitenkaan. Mutta samalla tavalla, kun sä mietit ja katsot, että mitä toiset sinne kirjoittaa, sä voit myös peilata sitä omaan elämään ja ulkoistaa tavallaan niin kuin itsestäsi tietyt asiat. Mutta samalla sä ymmärrät kuitenkin, että tässä on myös minulle itselleni opinpaikka. Ja ihan samalla tavalla, jos mä mietin vaikka jotain niin kuin meidän vihanhallinnan ryhmämuotoista toimintaa, tämmöistä ART-ryhmää, niin siihen kuuluu kolme osiota, jossa on niin kuin vihanhallinta, moraalinen pohdinta ja sitten vielä sosiaaliset taidot. Ja niitä on mahdollista harjoitella siellä vaikkapa Teamsin kautta. Meillä on ollut tapana muutenkin meidän ryhmämuotoisessa toiminnassa näyttää nuorille erilaisia pieniä videoklippejä, joissa mallinnetaan jotain tiettyjä käyttäytymistapoja. Ja sitten nuoret on tämmöisessä ryhmätoiminnoissa sitten itse niin kuin seuranneet perässä ja ehkä niin kuin
suunnitelleet ja miettineet jotain omaa tilannetta elämästä, jota hän on sitten näytelleet. Mutta se on ihan mahdollista näinkin näköjään, että esimerkiksi WhatsAppissa työntekijät näyttää jonkun oman videoiman pienen klipin, videoklipin, ja sitten tavallaan siitä syntyy keskustelua. Että meillä on ollut aika paljon puhetta siitä, että miten nämä tietosuoja-asiat tämmöisessä hoidollisessa työssä vaikuttaa näiden digitaalisten palveluiden käyttöönottoon. Mutta tosiaan, koska siellä nyt ei tarvitse sitä omaa elämäänsä avata esimerkiksi siellä WhatsApp-pohjaisessa ryhmässä, niin sehän on sillä tavalla turvallinen. Ja sitten se, mikä me on huomattu myöskin, on se, että tämmöisessä tavallisessa ryhmämuotoisessa toiminnassa siellä ei kuitenkaan kaikki nuoret pääse esille. Ja sitten tavallaan tällaisessa, niin kuin, joka tapahtuu verkossa, niin se on kuitenkin, se mahdollistaa myös niille nuorille, jotka on vähän ujompia, niin kuin tuottamaan kirjallisesti, ja aika usein nämä nuoret sitten onkin kirjallisesti niin kuin huomattavasti lahjakkaampia. Ja se on tuonut ihan uusia ulottuvuuksia tavallaan myöskin meidän työskentelyyn ja siihen, että varmasti myöskin tuo niitä ihan pysyviä toimintamalleja. Että ollaan jopa suunniteltu niin, että olisiko jatkossa ihan hyvä toimia myöskin niin, että joka toinen kerta olisi vaikka kontaktissa tapahtuva ryhmäkerta, ja sitten joka toinen kerta voisi olla tämmöinen etänä tapahtuva. Tuleeko sinulle vielä mieleen jotain, mitä haluaisit kertoa tai sanoa? Niin, no mä haluaisin rohkaista tietysti ihmisiä kokeilemaan erilaisia kanavia. Että kun puhutaan tosiaan nuorisoikäisistä, niin se on aika yllättävää, miten kuitenkin se työskentelykin saattaa syventyä tai muuttaa muotoaan, tuoda niin kuin uusia ulottuvuuksia jotenkin. Ja että jos ei mitään muuta käytä, niin se WhatsAppkin on oikeasti ihan tosi hyvä kanava, että sitä voi kyllä käyttää, ja musta se on niin kuin siinäkin mielessä kiva, että sinne voi aina linkata vaikka jotain niin kuin asiapitoista materiaalia, ja nuoret pystyy niin kuin linkkaamaan sitten myöskin, ja sillä tavalla, että se antaa tosi paljon mahdollisuuksia, ja sitten antaa myös mahdollisuuden niille nuorille, jotka eivät ole välttämättä sosiaalisesti niin taitavia ja verbaalisesti lahjakkaita, niin sitten kuitenkin se on ehkä tasavertaisempaa myöskin se niin kuin ryhmämuotoinen toiminta sitten, että siellä ei kukaan ota liikaa tilaa, vaan tavallaan kaikilla on mahdollisuus sanoa sanottavansa. Et ehkä sitä rohkeutta toivoisin ihmisille, että en ole tosiaan itsekään ollut mikään hirveän hyvä näiden kanavien käytössä aikaisemmin, enkä ole varmasti vieläkään, mutta sillä tavalla, että näitä nyt pystyy käyttämään, ja se on alkanut tuntumaan jopa ihan luontevalta. Että ehkä sellaisia terveisiä, että jos minäkin olen onnistunut, niin varmasti sinäkin onnistut.